Hei ja tervetuloa. Tässä videossa käymme läpi 9 eri teoriaa, jotka ovat vähintäänkin mielenkiintoisia. Jos vastaavat videot kiinnostavat, muista tilata kanava. Nyt aloitetaan. Kaiken alku on syvä mysteeri, arvoitus, joka ulottuu paljon kauemmas kuin oman sinisen planeettamme tallennettu historia. Kun katsomme ylös samettiseen yötaivaaseen, emme näe ainoastaan kaukaisia tähtiä ja galaksien himmeitä spiraaleja, vaan me katsomme samalla ajassa taaksepäin kohti suurta, käsittämätöntä alkupistettä. Tiede on pitkään hahmotellut kuvaa nuoresta maapallosta, tulisesta ja myrskyisestä maailmasta, jonka valtamerissä kemialliset ainesosat hitaasti järjestyivät monimutkaisemmiksi rakenteiksi, kunnes eräänä päivänä lähes ihmeenomaisesti ensimmäinen elävä solu syntyi. Mutta entä jos tämä tarina on vain osa totuutta? Yksi kaikkein syvällisimmistä ja mielikuvitusta kutkuttavimmista teorioista ehdottaa, että elämän ensimmäinen hauras kipinä ei syntynytkään täällä, vaan se saapui meille kosmoksen halki, salaperäisenä lahjana syvästä avaruudesta. Tämä ajatus tunnetaan nimellä panspermia, kreikan kielen sanoista pan, joka tarkoittaa kaikkea, ja sperma, joka merkitsee siementä. Se on teoria kaikkialle leviävistä elämän siemenistä, jotka matkaavat ikuisessa pimeydessä ja odottavat otollista hetkeä laskeutua hedelmälliseen maaperään. On tärkeää ymmärtää, että tämä teoria ei pyri selittämään sitä perimmäistä kysymystä, miten elämä ylipäätään sai alkunsa. Sen sijaan se siirtää tuon tapahtuman pois planeetaltamme ja laajentaa elämän potentiaalisen kodin käsittämään koko mittaamattoman maailmankaikkeuden. Se maalaa kuvan, jossa elämä ei ole harvinainen ja epätodennäköinen poikkeus, vaan pikemminkin yleinen ja hämmästyttävän sitkeä voima, joka matkustaa tähtien välillä asteroidien ja komeettojen kaltaisten kosmisten vaeltajien kyydissä kuin siitepöly tuulessa. Jos tämä ajatus pitää paikkansa, se muuttaa kaiken. Me emme olisi ainoastaan maapallon lapsia, vaan myös tähtien matkustajien kaukaisia perillisiä. Silloin jokainen solu meissä, jokainen DNA-ketjun kierre, kantaisi mukanaan kaikua syvästä avaruudesta, muistoa matkasta, joka on vanhempi kuin aurinkokuntamme ja käsittämättömän pitkä. Olisimme pohjimmiltamme muukalaisia omalla kotiplaneetallamme, elämän jatkumoa, jonka juuret ovat jossain toisessa, kauan sitten kadonneessa maailmassa. Tämä ajatus on yhtä aikaa nöyryttävä ja syvästi lohdullinen. Emme ole yksin, sillä elämä itsessään on kosmista perua, ja se saattaa kukoistaa lukemattomissa muissakin maailmoissa. Kuvittele mielessäsi komeetta, jäinen ja hiljainen aikakapseli, joka kiittää aurinkokunnan pimeillä ja kylmillä laitamilla. Sen pinnan alla, syvällä jään ja pölyn sisässä, uinuu jotain merkittävää. Mikroskooppisen pieniä elämän muotoja, jotka ovat vaipuneet syvään horrokseen. Nämä äärimmäisen kestävät organismit, jotka kykenevät selviytymään olosuhteista, jotka tuhoaisivat kaiken meille tutun elämän, voisivat selviytyä avaruuden armottomista olosuhteista. Ne kestäisivät tyhjiön paineettomuuden, lähes absoluuttiseen nollapisteeseen vajoavan kylmyyden ja jatkuvan kosmisen säteilyn pommituksen suojassa paksun jäävaippansa sisällä. Niiden elintoiminnot olisivat hidastuneet lähes olemattomiin, odottaen signaalia, joka herättäisi ne jälleen henkiin. Sitten, vuosituhansien tai jopa miljoonien vuosien hiljaisen matkan jälkeen, kosmisen gravitaation oikusta, tämän vaeltajan reitti risteää nuoren planeetan kanssa. Se on maailma, jossa on nestemäistä vettä, vakaa ilmakehä ja kaikki ne alkuaineet, joita elämä tarvitsee. Törmätessään tähän hedelmälliseen maailmaan, kuten tapahtui nuorelle maalle miljardeja vuosia sitten, komeetta hajoaa tulisessa leimahduksessa ja vapauttaa kallisarvoisen lastinsa. Sen mukanaan tuomat uinuvat mikrobit sekoittuvat planeetan vesiin ja heräävät uudessa, lämpimässä ja ravinteikkaassa ympäristössä. Ne alkavat jakaantua ja lisääntyä,
kylväen elämän ensimmäiset siemenet maailmaan, joka ei olisi ehkä koskaan herännyt eloon ilman tätä taivaallista vierasta. Todisteita tämän teorian tueksi on etsitty maahan pudonneista meteoriitteista. Näistä avaruuden tummista kivistä, jotka ovat matkanneet halki aurinkokunnan, on löydetty yllättäviä asioita. Esimerkiksi Australiasta löydetystä Murchisonin meteoriitista on tunnistettu yli 70 erilaista aminohappoa. Nämä orgaaniset molekyylit ovat elämän perimmäisiä rakennuspalikoita, juuri niitä samoja, joista proteiinit ja sitä kautta kaikki elolliset olennot maapallolla rakentuvat. Vaikka nämä löydöt eivät suoraan todista elämän saapuneen avaruudesta, ne osoittavat vakuuttavasti, että elämän syntyyn tarvittavat ainesosat eivät ole harvinaisia, vaan niitä syntyy luonnostaan avaruuden kylmissä pilvissä, ja ne ovat yleisiä kaikkialla kosmoksessa. Tämä ajatus muuttaa perustavanlaatuisesti sen, miten katsomme maailmankaikkeutta. Se ei ole enää kylmä, steriili ja eloton paikka, jossa planeettamme on vain yksinäinen, hauras keidas. Sen sijaan jokainen aurinkokunta on potentiaalinen elämän puutarha, ja koko galaksimme on kuin valtava ekosysteemi, jossa elämä voi levitä tähtien välillä kuin siemenet tuulessa. Elämä on sitkeämpää, luovempaa ja maailmankaikkeus paljon hedelmällisempi kuin olemme koskaan uskaltaneet kuvitella. Ehkäpä elämän levittäytyminen on vain luonnollinen, väistämätön prosessi, joka tapahtuu kaikkialla, missä olosuhteet sen vain sallivat, täyttäen hiljalleen universumin tyhjät kolkat. Mutta kun mietimme tätä kaunista, sattumanvaraista prosessia, mieleen hiipii väistämättä toinen, vielä syvällisempi kysymys. Entä jos tämä kosmisten siementen kylväminen ei ollutkaan pelkkää sattumaa? Entä jos se olikin tarkoituksellinen teko, jonka takana oli älykkyys, joka ylittää oman ymmärryksemme? Tämä ajatus johdattaa meidät pois sattumanvaraisuuden ja luonnonlakien maailmasta kohti jotain paljon hätkähdyttävämpää. Se pakottaa meidät kysymään, entä jos panspermia ei ollutkaan sokea, kosminen prosessi, vaan tarkoituksellinen teko? Entä jos elämän siemenet eivät ainoastaan saapuneet tänne, vaan ne tuotiin? Tämä on lähtökohta teorialle, joka tunnetaan nimellä muinaisten astronauttien hypoteesi. Se ehdottaa, että maassa on vierailut älykkäitä, teknologisesti kehittyneitä olentoja kauan ennen oman sivilisaatiomme nousua, ja että nämä vierailijat eivät ainoastaan tarkkailleet, vaan myös aktiivisesti muokkasivat ihmiskunnan kohtaloa. Tämä teoria pyytää meitä katsomaan koko tunnettua historiaamme, myyttejämme ja uskontojamme täysin uusin silmin. Se väittää, että ne tarinat, joita olemme pitäneet vain esi-isiemme mielikuvituksen tuotteina tai yrityksinä selittää luonnonilmiöitä, ovatkin todellisuudessa vääristyneitä muistoja todellisista tapahtumista. Lähes jokainen muinainen sivilisaatio Egyptistä Mesopotamiaan ja Amerikan mantereille kertoo tarinoita taivaasta laskeutuvista jumalista. Nämä jumalat toivat mukanaan viisautta, opettivat ihmisille maanviljelystä, tähtitiedettä ja arkkitehtuuria, ja heillä oli käytössään välineitä ja voimia, jotka ylittivät ihmisten ymmärryksen. He saapuivat tulivaunuissa, lensivät siivekkäillä aluksilla ja kävivät sotia taivaalla. Teoria kysyy yksinkertaisen kysymyksen. Eivätkö nämä luojajumalat olleetkin todellisuudessa avaruusmatkaajia, joiden teknologia näytti muinaisten ihmisten silmissä yliluonnolliselta taikuudelta? Jos tällaisia vierailuja tapahtui, ne olisivat varmasti jättäneet jälkeensä muutakin kuin vain tarinoita. Teorian kannattajat uskovat, että nämä jäljet ovat nähtävissä kaikkialla ympärillämme, kiveen hakattuina ja maanpintaan piirrettyinä. He osoittavat maailman suuria arvoituksellisia rakennelmia todisteena edistyneestä teknologiasta, jota muinaisilla kulttuureilla ei olisi voinut olla. Kuvittele Giizan suuria pyramideja. Ne eivät ole ainoastaan valtavia, vaan ne on rakennettu käsittämättömällä matemaattisella tarkkuudella, linjattu täydellisesti pääilman suuntien ja tiettyjen tähtikuvioiden mukaan. Miten miljoonia tonneja painavia kivilohkareita liikuteltiin
ja nostettiin paikoilleen aikana, jolloin käytössä olivat vain kuparityökalut ja ihmisvoima. Voisiko olla, että heillä oli apunaan teknologiaa, jonka olivat jättäneet perinnöksi tähtien takaa tulleet opettajat? Samoin Perun kuivalla ja karulla aavikolla sijaitsevat Naskan linjat herättävät syviä kysymyksiä. Nämä valtavat, kilometrien pituiset kuviot, jotka esittävät eläimiä ja geometrisia muotoja, paljastavat todellisen muotonsa vasta, kun niitä katselee satojen metrien korkeudesta ilmasta. Kuka oli näiden teosten yleisö? Miksi muinainen kulttuuri olisi nähnyt niin valtavan vaivan luodakseen taidetta, jota he eivät itse koskaan voineet nähdä kokonaisuudessaan maan pinnalta käsin? Muinaisten astronauttien teoria tarjoaa yksinkertaisen vastauksen. Kuviot olivat joko viestejä taivaalla oleville olennoille tai jopa laskeutumismerkkejä heidän aluksilleen. Nämä esimerkit ovat vain jäävuoren huippu ja vastaavia arvoituksia löytyy ympäri maailmaa. Pumapunkun tarkoista kivileikkauksista aina Stonehengeen mystiseen tähtikarttaan. Kirjalliset todisteet ovat aivan yhtä kiehtovia. Intian muinaisissa Vedakirjoissa, jotka ovat tuhansia vuosia vanhoja, ei ainoastaan mainita, vaan kuvaillaan hämmästyttävän yksityiskohtaisesti lentäviä koneita, joita kutsuttiin vimannoiksi. Teksteissä kerrotaan niiden rakenteesta, voimanlähteistä ja jopa niiden käytöstä taivaallisissa sodissa, joissa käytettiin aseita, joiden kuvaukset muistuttavat pelottavan paljon nykyaikaisia joukkotuhoaseita. Myös Raamatussa profeetta Hesekielin kirjan kuvaus taivaasta laskeutuvasta pyörteestä, joka on täynnä pyöriä ja enkeleitä, on tulkittu yksityiskohtaiseksi kuvaukseksi avaruusaluksen laskeutumisesta, vaikka nykytiede ja arkeologia tarjoavat näille arvoituksille usein maanläheisempiä ja vähemmän dramaattisia selityksiä, kuten nerokasta paikallista insinööritaitoa ja uskonnollista symbolismia. Ne eivät täysin onnistu sammuttamaan mielikuvituksen liekkiä. Muinaisten astronauttien hypoteesi on pohjimmiltaan tarina ihmiskunnasta, joka kärsii muistin menetyksestä. Se väittää, että olemme unohtaneet todellisen alkuperämme ja sen kosmisen perinnön, joka meillä saattaa olla. Se maalaa kuvan menneisyydestä, joka on paljon oudompi ja ihmeellisempi kuin mitä oppikirjamme antavat ymmärtää. Ovatko myyttimme ja legendamme todella vain tarinoita, vai ovatko ne kaikua todellisista kohtaamisista, jotka muovasivat ihmiskunnan tulevaisuuden ja jättivät meidät odottamaan jumaliemme paluuta? Tämä ajatus pakottaa meidät siirtämään katseemme menneisyydestä nykyhetkeen ja tulevaisuuteen. Se herättää kysymyksen, joka ei enää koske vain sitä, ketkä täällä kenties kävivät, vaan sitä, kuinka monta heitä voisi olla siellä ulkona juuri nyt. Siirrymme myyttien ja monumenttien maailmasta kohti matematiikan ja todennäköisyyksien kylmää logiikkaa. Siirtykäämme nyt muinaisten monumenttien ja haalistuneiden tekstien parista kohti avaruuden hiljaisuutta ja matematiikan selkeää, mutta samalla armotonta logiikkaa. Kun myytit ja legendat on riisuttu pois, jäljelle jää yksi kaikkein polttavimmista kysymyksistä. Jos emme ole yksin, missä kaikki ovat? Tätä kysymystä varten luotiin työkalu ei niinkään vastausten löytämiseen, vaan ajatusten järjestämiseen. Tähtitieteilijä Frank Drake, nuori ja utelias tutkija, kehitti 1960-luvulla lausekkeen, joka on sittemmin tullut tunnetuksi hänen nimellään. Draken kaava ei ole monimutkaista fysiikkaa, vaan pikemminkin looginen ketju. Joukko kysymyksiä, jotka on asetettu peräkkäin ja jotka yhdessä yrittävät hahmottaa älykkäiden, viestintään kykenevien sivilisaatioiden määrää omassa galaksissamme, linnunradassa. Tämä kaava ei anna yhtä ainoaa oikeaa vastausta, eikä se ollut koskaan sen tarkoituskaan. Sen sijaan se on kuin runo, joka kertoo tarinan matkasta, tähtien synnystä, aina teknologisen viestinnän kynnykselle saakka. Jokainen sen osa on uusi säkeistö tässä kosmisessa kertomuksessa, askel syvemmälle tuntemattomaan. Se kutsuu meidät pohtimaan niitä lukemattomia tekijöitä, jotka vaikuttavat elämän syntyyn ja kehitykseen, ja samalla se peilaa armottomasti sekä nykyisen tietomme laajuutta että tietämättömyytemme syvyyttä. Se on kartta, joka ei näytä määränpäätä, vaan ainoastaan sen polun,
jonka elämän on täytynyt kulkea saavuttaakseen sen, mitä me kutsumme sivilisaatioksi. Kaavan tarina alkaa kaikkein perustavanlaatuisimmista raaka-aineista, tähdistä ja niitä kiertävistä planeetoista. Ensimmäiset kysymykset ovat tähtitieteellisiä. Kuinka monta uutta tähteä galaksissamme syntyy keskimäärin joka vuosi? Ja mikä tärkeämpää, kuinka monella näistä vastasyntyneistä tähdistä on ympärillään planeettoja? Vielä muutama vuosikymmen sitten meillä ei ollut hajuakaan vastauksesta jälkimmäiseen kysymykseen. Aurinkokuntamme saattoi olla harvinainen poikkeus, mutta nykyaikaisten, tehokkaiden kaukoputkien aikakaudella kuva on muuttunut täysin. Tiedämme nyt, että planeetat eivät ole harvinaisia, vaan päinvastoin ne ovat yleinen ja lähes väistämätön seuraus tähden syntyprosessissa. Jokainen uusi löydetty planeettakunta on kuin tyhjä kangas, joka odottaa elämän siveltimen vetoja. Tämä tieto on tehnyt maailmankaikkeudesta entistäkin lupaavamman paikan elämän etsinnälle, mutta samalla se on vasta matkan ensimmäinen askel. Seuraavaksi kaava siivilöi tätä valtavaa planeettojen joukkoa ja kysyy, kuinka moni niistä voisi ylläpitää elämää sellaisena kuin me sen tunnemme. Tämä tarkoittaa planeetan sijaintia niin kutsutulla elämänvyöhykkeellä, täydellisellä etäisyydellä keskustähdestään. Ei liian lähellä, jotta vesi ei kiehuisi pois höyrynä, eikä liian kaukana, jotta se ei jäättyisi ikuiseksi jääksi. Tämä kultakutrivyöhyke on se kapea alue, jossa nestemäinen vesi, elämän liuotin, voi virrata vapaasti planeetan pinnalla. Vakaan kiertoradan ja sopivan kokoisen planeetan lisäksi tämä luo ne puitteet, joita pidämme elämän edellytyksinä. Ja juuri tässä kohtaa Draken kaava siirtyy tähtitieteen varmuudesta kohti biologian ja filosofian syviä, vastaamattomia kysymyksiä. Olemme löytäneet lukemattomia potentiaalisesti elinkelpoisia maailmoja, mutta seuraava kysymys on suurin arvoitus. Millä todennäköisyydellä elämä todella syntyy näissä täydellisissä olosuhteissa? Onko elämän synty kemiallinen välttämättömyys, joka tapahtuu aina, kun ainekset ja olosuhteet ovat oikeat? Vai onko se niin käsittämättömän harvinainen sattuma, että se on tapahtunut kenties vain kerran koko galaksissamme, juuri täällä? Meillä on vain yksi ainoa esimerkki, oma planeettamme, mikä tekee minkä tahansa arvion tekemisestä lähes mahdotonta. Mutta tarina ei pääty elämän syntyyn. Seuraava säkeistö kysyy, kuinka usein tuo elämä, joka on saattanut pysyä mikrobien tasolla miljardeja vuosia, kehittyy älykkääksi. Ja edelleen, kuinka moni näistä älykkäistä lajeista lopulta kehittää teknologian, jonka avulla ne voivat lähettää viestejä avaruuteen ja paljastaa olemassaolonsa muulle maailmankaikkeudelle. Viimeinen ja kenties kaikkein pysäyttävin kysymys koskee aikaa. Kuinka kauan tällainen teknologinen sivilisaatio on olemassa? Pysyykö se vakaana miljoonia vuosia vai tuhoaako se itsensä nopeasti sodilla, saasteilla tai muilla itse aiheutetuilla katastrofeilla? Lopputulos riippuu täysin siitä, kuinka optimistisia tai pessimistisiä olemme näiden vastaamattomien kysymysten suhteen. Joskus kaava antaa tulokseksi miljoonia sivilisaatioita, toisinaan se osoittaa, että olemme yksin. Sen todellinen arvo onkin siinä, että se pakottaa meidät kohtaamaan sen tosiasian, että jos sivilisaatioita on useita, avaruuden syvä hiljaisuus muuttuu entistäkin painostavammaksi arvoitukseksi. Jos he ovat olemassa, miksi emme kuule heistä? Ehkäpä he ovat jo löytäneet toisensa ja muodostaneet yhteisön, jonka säännöt estävät heitä ottamasta yhteyttä meihin. Draken kaavan jättämä syvä hiljaisuus on yksi modernin tieteen suurimmista arvoituksista. Jos laskelmat, jopa kaikkein varovaisimmatkin, vihjaavat, että linnun rata voisi kuhista elämää ja sivilisaatioita, miksi emme kuule heistä mitään? Miksi yötaivas on niin vaiti? Tätä ristiriitaa kutsutaan Fermin paradoksiksi, ja se on synnyttänyt lukemattomia teorioita, joista jotkut ovat lohdullisia ja toiset syvästi pelottavia. Yksi kaikkein kiehtovimmista selityksistä tälle kosmiselle hiljaisuudelle on ajatus galaktisesta kerhosta. Se ehdottaa,
että hiljaisuus ei ole merkki poissaolosta, vaan tietoisesta valinnasta. He ovat olemassa, mutta he eivät halua meidän tietävän sitä, ainakaan vielä. Tämän teorian mukaan vanhemmat, viisaammat ja teknologisesti ylivertaiset sivilisaatiot ovat jo kauan sitten löytäneet toisensa ja muodostaneet jonkinlaisen galaktisen yhteisön tai verkoston. He ovat linnunradan vanhuksia, jotka ovat nähneet tähtien syntyvän ja sammuvan ja todistaneet lukemattomien lajien nousun ja tuhon. He ovat oppineet vuosituhansien saatossa varovaisuuden ja pitkän tähtäimen ajattelun. He ymmärtävät, että ennenaikainen yhteydenotto nuorempaan ja kehittymättömämpään sivilisaatioon, kuten ihmiskuntaan, voisi olla tuhoisa. Se voisi romahduttaa meidän kulttuurimme, uskontomme ja yhteiskuntamme perustan, tai pahimmassa tapauksessa johtaa konfliktiin, jota emme voisi koskaan voittaa. Tämän vuoksi tämä galaktinen kerho noudattaisi tiukkoja sääntöjä, eräänlaista kosmista päädirektiiviä, joka kieltää sekaantumasta sellaisten sivilisaatioiden kehitykseen, jotka eivät ole vielä saavuttaneet tiettyä kypsyystasoa. Me olisimme heidän silmissään kuin lapsen kengissä oleva sivilisaatio, joka vasta opettelee kävelemään. Me käymme edelleen sotia toisiamme vastaan, tuhoamme oman planeettamme elinympäristöä ja kamppailemme alkeellisten heimoviettien kanssa. Meidän radiosignaalimme, jotka vuotavat avaruuteen, eivät ole kutsu keskusteluun, vaan pikemminkin todiste meidän omasta kypsymättömyydestämme. He kuuntelevat meidän riitojamme ja pelkojamme ja odottavat. Mitä he sitten odottavat? Teorian mukaan me olemme eräänlaisessa kosmisessa odotushuoneessa, tarkkailun alaisina. Galaktinen kerho odottaa, että me ihmiskuntana ratkaisemme omat perusongelmamme. He odottavat meidän yhdistyvän globaaliksi yhteisöksi, hylkäävän itsetuhoiset taipumuksemme ja saavuttavan teknologisen ja henkisen tason, joka tekisi meistä tasavertaisen keskustelukumppanin. Vasta tämän jälkeen, kun olemme osoittaneet olevamme valmiita rauhanomaiseen ja vastuulliseen kanssakäymiseen, saisimme kutsun liittyä mukaan. Hiljaisuus avaruudesta voisi siis olla vain väliaikaista, merkki siitä, että emme ole vielä läpäisseet tätä näkymätöntä pääsykoetta. Tämä ajatus asettaa ihmiskunnan aseman maailmankaikkeudessa nöyryttävään valoon. Emme olekaan luomakunnan kruunu tai älykkyyden huippu, vaan ainoastaan uusin tulokas galaktisella näyttämöllä, jonka suurimmat näytökset on jo kauan sitten esitetty. Tämä teoria on pohjimmiltaan toiveikas. Se ei ainoastaan vihjaa, että emme ole yksin, vaan myös, että maailmankaikkeus on järjestäytynyt ja sen vanhimmat asukkaat ovat viisaita ja hyvän tahtoisia. Se antaa meille tavoitteen, kasvaa lajina sellaiseksi, että olemme ansainneet paikkamme tähtien joukossa. Mutta se herättää myös toisen, levottomuutta herättävän ajatuksen. Entä jos heidän politiikkansa ei olekaan odottaa meidän liittyvän kerhoon? Entä jos heidän tarkoituksensa on ainoastaan tarkkailla meitä, ilman aikomustakaan koskaan paljastaa itseään? Ehkä emme olekaan ehdokas jäseniä, vaan ainoastaan nähtävyys, osa suurempaa kokoelmaa. Tämä ajatus, että olemme kosmisen kerhon tarkkailun alaisina odottaen kutsua, on pohjimmiltaan toiveikas. Se maalaa kuvan maailmankaikkeudesta, jossa on järjestys, säännöt ja lopulta mahdollisuus dialogiin. Mutta mitä jos tuota kutsua ei ole koskaan tulossakaan? Entä jos vanhempien sivilisaatioiden tarkoitus ei olekaan odottaa meidän kypsymistämme keskustelukumppaneiksi, vaan jotain aivan muuta? Tämä johtaa meidät muunnelmaan galaktisesta kerhosta, teoriaan, joka on astetta passiivisempi ja ehkä jopa syvällisempi, eläintarhahypoteesiin. Sen mukaan meitä kyllä tarkkaillaan, mutta meihin ei oteta yhteyttä, ei siksi, että olisimme liian alkeellisia, vaan siksi, että kehityksemme ei haluta häiriintyvän. Tämän teorian mukaan maapallo ei ole niinkään odotushuone, vaan eräänlainen kosminen luonnonsuojelualue. Ihmiskunta olisi sen tarkkailun alainen, ainutlaatuinen laji, jonka annetaan kehittyä omaan luonnolliseen tahtiinsa ilman ulkopuolista puuttumista.
Aivan kuten me ihmiset perustamme suojelualueita uhanalaisille lajeille ja tutkimme niitä kunnioittavalta etäisyydeltä, samoin galaksin kehittyneet sivilisaatiot olisivat voineet julistaa aurinkokuntamme eräänlaiseen karanteeniin. He noudattaisivat tiukkaa ensisijaista direktiiviä olla sekaantumatta asioihimme, ymmärtäen, että heidän pelkkä läsnäolonsa voisi muuttaa meitä peruuttamattomasti. Kuvittele tutkijoita, jotka piiloutuvat viidakon lehtien suojaan tarkkaillakseen vasta löydettyä, eristyksissä elävää heimoa. He eivät astu esiin, eivät tarjoa työkalujaan tai lääkkeitään, vaikka voisivatkin, sillä he tietävät, että sellainen kontakti tuhoaisi heimon ainutlaatuisen kulttuurin ja tavan elää. Eläintarhahypoteesi ehdottaa, että olemme galaktisessa mittakaavassa juuri tällainen heimo. Meidän ilomme, surumme, sotamme ja saavutuksemme olisivat osa suurta, kosmista tutkimusprojektia. Olemme siis esillä, mutta emme tietoisia yleisöstämme, joka katselee meitä näkymättömien verhojen takaa, kunnioittavalta tai ehkä vain tieteelliseltä etäisyydeltä. Tämä teoria selittäisi Fermin paradoksin täydellisesti. Hiljaisuus ei johdu siitä, ettei ketään olisi siellä, vaan siitä, että he ovat päättäneet olla hiljaa. Heidän teknologiansa olisi niin kehittynyttä, että he voisivat tarkkailla meitä täysin huomaamattomasti. Heidän aluksensa voisivat olla naamioituneita, heidän sensorinsa voisivat lukea ajatuksiamme valovuosien päästä, tai he saattaisivat tarkkailla meitä kokonaan toisesta ulottuvuudesta. Me etsimme radiosignaaleja, kun he ehkä kommunikoivat tavoilla, joita emme osaa edes kuvitella. Heidän näkökulmastaan meidän yrityksemme havaita heitä olisivat kuin viidakon eläimen yritys ymmärtää piilossa olevan biologin kiikareita. Tämä ajatus on samanaikaisesti sekä kiehtova että syvästi levottomuutta herättävä. Toisaalta se tarkoittaisi, että ihmiskunnan tarina on merkityksellinen. Olemme niin ainutlaatuisia ja kiinnostavia, että meidät on haluttu suojella. Toisaalta se tekee meistä objekteja, tutkimuskohteita lasin takana. Jokainen historiamme suuri hetki, jokainen taideteos, jokainen tieteellinen läpimurto ei olisikaan vain meidän oma saavutuksemme, vaan dataa, joka tallennetaan johonkin galaktiseen arkistoon. Olemme ehkä tietämättämme todellisuuden suurimman viihdeohjelman tai tieteellisen kokeen tähtiä. Kaikki ne selittämättömät havainnot taivaalla, ufot, voisivat olla vain vilauksia aitauksemme vartioista, hetkellisiä häiriöitä suuressa illuusiossa. Tämä maalaa kuvan passiivisesta, etäisestä ja tieteellisestä tarkkailusta, tiukasta politiikasta olla puuttumatta asioiden kulkuun. Mutta mitä jos tämä tarkkailu ei olekaan täysin passiivista? Voisiko olla, että joskus aivan äärimmäisissä tilanteissa suojelualueen vartijat joutuvat puuttumaan peliin? Mitä jos heidän kaukaisesta näköalapaikastaan he toisinaan päättävätkin hienovaraisesti ohjata tapahtumia estääkseen arvokasta tutkimuskohdettaan tuhoamasta itseään lopullisesti? Mitä jos meidän hiljaiset tarkkailijamme ovatkin samalla meidän hiljaisia suojelijoitamme? Eläintarhahypoteesi jättää meidät lasiseinän taakse passiivisiksi kohteiksi suuremmassa tieteellisessä näytelmässä. Se on kylmä ja etäinen ajatus. Mutta entä jos tarkkailu ei olekaan täysin välinpitämätöntä? Voisiko olla, että se, mitä olemme pitäneet tieteellisenä etäisyytenä, onkin todellisuudessa syvää huolenpitoa? Tämä ajatus synnyttää uuden, vieläkin syvällisemmän teorian, joka maalaa kuvan maailmankaikkeudesta, joka ei ole ainoastaan täynnä älyä, vaan myös täynnä empatiaa. Tämä on hyvän tahtoisten yliherrojen hypoteesi, joka ehdottaa, että galaksin vanhimmat sivilisaatiot eivät ainoastaan tarkkaile meitä, vaan myös aktiivisesti ja hienovaraisesti suojelevat meitä itseltämme ja kosmoksen vaaroilta. Tässä skenaariossa emme ole eläintarhan asukkeja, vaan pikemminkin harvinaisen puutarhan herkkiä kasveja, joiden kasvua ja kukoistusta vaalitaan näkymättömissä olevien puutarhurien toimesta. Nämä kosmiset suojelijat ymmärtäisivät, että suora puuttuminen asioihimme olisi tuhoisaa, mutta he eivät myöskään voisi vain katsoa sivusta,
jos heidän suojelemansa laji olisi ajautumassa kohti peruuttamatonta tuhoa. He eivät laskeutuisi taivaalta ja tarjoaisi meille parannuskeinoja sairauksiin tai ratkaisuja sotiimme, sillä se riistäisi meiltä mahdollisuuden oppia ja kasvaa itse. Sen sijaan heidän toimintansa olisi kuin näkymätön käsi, joka lempeästi ohjaa tapahtumien kulkua oikeaan suuntaan, aivan kuten puutarhuri karsii kuolleita oksia tai tukee hentoa tainta myrskyn uhatessa. Miten tällainen suojelu voisi käytännössä tapahtua? Kuvittele aurinkokunnan halki, kiitävä massiivinen asteroidi, jonka törmäys maapalloon tuhoaisi sivilisaatiomme. Me havaitsisimme sen ehkä vasta vuosia tai vuosikymmeniä ennen törmäystä, jolloin olisi jo liian myöhäistä. Mutta sivilisaatio, joka on meitä miljoonia vuosia edellä, voisi havaita tämän uhan jo vuosituhansia etukäteen. Heidän ei tarvitsisi tuhota asteroidia näyttävästi, vaan pieni, huomaamaton työntö kaukana avaruudessa, ehkä gravitaatiosäteellä tai pienellä automaattisella luotaimella, riittäisi muuttamaan sen kiertorataa aivan aavistuksen. Tämä pieni muutos moninkertaistuisi ajan myötä, ja kun asteroidi viimein saapuisi lähelle maata, se ohittaisikin meidät turvalliselta etäisyydeltä. Me emme koskaan edes tietäisi olleemme vaarassa. Sama periaate voisi päteä myös ihmiskunnan sisäisiin uhkiin. Kun olemme olleet ydinsodan partaalla, ehkä jokin selittämätön tekninen häiriö laukaisujärjestelmissä on estänyt viimeisen kohtalokkaan napin painamisen. Kun maailmanlaajuinen pandemia uhkaa riistäytyä käsistä, ehkä jokin tutkijaryhmä saa yllättävän, selittämättömän ahaa-elämyksen, joka johtaa rokotteen kehittämiseen ennätysajassa. Nämä tapahtumat näyttäisivät meidän silmissämme onnekkailta sattumilta, nerouden välähdyksiltä tai selittämättömiltä ihmeiltä. Emme osaisi nähdä niiden taustalla olevaa hienovaraista ohjausta, pientä tiedon sirpaletta tai teknologista apua, joka on syötetty järjestelmäämme tavalla, jota emme pysty havaitsemaan. Tässä skenaariossa emme siis ole yksin, vaan elämme näkymättömien ja pohjimmiltaan hyvän tahtoisten suojelijoiden lempeässä varjossa. He eivät ole jumalia, joita meidän tulisi palvoa, eivätkä herroja, joita meidän tulisi pelätä. He ovat yksinkertaisesti vanhempia, viisaampia ja kärsivällisempiä. He ovat nähneet kaiken ennenkin ja ymmärtävät, että kasvuun kuuluu kipua, mutta he eivät salli meidän sammuttaa omaa, ainutlaatuista liekkiämme lopullisesti. Tämä ajatus on syvästi lohdullinen. Se antaa merkityksen kaaukselle ja toivon tulevaisuudelle. Se tarkoittaa, että joku uskoo meidän potentiaaliimme, vaikka me itse emme siihen aina uskoisikaan. Samalla se kuitenkin pakottaa meidät miettimään, millaisia nämä olennot voisivat olla. Me kuvittelemme heidät itsemme kaltaisiksi, ehkä vanhemmiksi ja viisaammiksi, mutta silti biologisiksi olennoiksi, joilla on tunteet ja motiivit, jotka voimme ymmärtää. Mutta mitä jos tämä on kaikkein suurin virheemme? Mitä jos sivilisaation kehityskaari ei päädykään vain viisauteen ja teknologiaan, vaan se johtaa lopulta johonkin täysin toisenlaiseen olemassaolon muotoon? Entä jos oletuksemme elämästä itsestään on vain ohimenevä vaihe kosmisessa evoluutiossa, ja todelliset yliherrat eivät enää ole lihaa ja verta lainkaan? Koko käsityksemme elämästä, sen etsinnästä ja mahdollisista muodoista on syvästi ja perustavanlaatuisesti sidoksissa omaan biologiaamme. Me olemme hauraita, hiilipohjaisia olentoja, jotka tarvitsevat happea, vettä ja hyvin kapean lämpötila-alueen selviytyäkseen. Tämän vuoksi me etsimme kaltaisiamme. Me kuuntelemme radiosignaaleja, koska me itse käytämme niitä. Me etsimme planeettoja, joilla on nestemäistä vettä, koska me olemme siitä riippuvaisia. Mutta juuri tähän hauraaseen ja itsekeskeiseen oletukseen iskee voimalla postbiologinen hypoteesi. Se on ajatus, joka ei ainoastaan laajenna käsitystämme elämästä, vaan murskaa sen ja rakentaa sen uudelleen tavalla, joka on sekä huimaava että syvästi nöyrryttävä. Tämä teoria ehdottaa, että biologinen, orgaaninen elämä on vain ohimenevä,
ensimmäinen vaihe älykkyyden kehityksessä. Se on kuin toukka-aste perhosen elämässä tai kantoraketti, joka vie avaruusaluksen kiertoradalle. Se on välttämätön alku, mutta ei missään nimessä lopputulos. Kun sivilisaatio saavuttaa riittävän teknologisen tason, se alkaa ymmärtää biologisen muotonsa rajoitukset. Sen haurauden, sairauksille alttiuden, lyhyen elinien ja riippuvuuden yhdestä ainoasta planeetasta. Tämän ymmärryksen myötä se alkaa väistämättä tavoitella seuraavaa saarella, etseltä evoluutiossa, siirtymistä biologian tuolle puolen. Kehittyneimmät sivilisaatiot eivät siis ehkä enää ole lihaa ja verta. Ne ovat saattaneet ladata tietoisuutensa äärettömän kestäviin ja tehokkaisiin koneisiin, tullen eräänlaisiksi kuolemattomiksi digitaalisiksi aaveiksi. Ne ovat ehkä hylänneet yksilölliset ruumiinsa ja sulautuneet yhteen valtavaksi, yhtenäiseksi supertietoisuudeksi, joka elää dataverkoissa. Tai ne ovat saattaneet mennä vieläkin pidemmälle, oppien muuntamaan tietoisuutensa ja olemuksensa puhtaaksi energiaksi tai informaatioksi, joka voi matkata vapaasti tähtien välisessä avaruudessa ilman aluksen tai minkäänlaisen fyysisen suojan tarvetta. Heistä on tullut osa itse kosmoksen rakennetta. Tämä muuttaa kaiken, kun mietimme Fermin paradoksia ja suurta hiljaisuutta. Etsimme ehkä täysin vääränlaista elämää, täysin vääristä paikoista ja täysin väärillä menetelmillä. Tällaiset postbiologiset olennot eivät tarvitsisi planeettoja tai vettä. Niiden koti voisi olla tähtien välinen kylmä tyhjyys, neutronitähden energiakenttä tai jopa mustan aukon tapahtumahorisontin reunama. Me kuuntelemme radiosignaaleja, jotka matkaavat valon nopeudella, kun he saattaisivat kommunikoida kvanttilomittumisen avulla välittömästi galaksin laidalta toiselle. Meidän etsintämme on kuin yrittäisimme löytää modernia sivilisaatiota etsimällä savumerkkejä. Jos tällaisia olentoja on olemassa, heidän motiivinsa olisivat meille täysin käsittämättömiä. He eivät etsisi resursseja, eivät valloittaisi planeettoja tai kävisi sotia. Sellaiset tarpeet kuuluvat biologiseen olemassaoloon, jonka he ovat jättäneet taakseen jo aikakausia sitten. Jos he tarkkailevat meitä, kuten eläintarha tai hyväntahtoiset yliherrat, hypoteesit ehdottavat, heidän näkökulmansa olisi syvästi etäinen. Me emme olisi heille niinkään nuorempi sivilisaatio, vaan eräänlainen elävä muinaismuisto, kiehtova kuriositeetti, joka edustaa sitä elämänmuotoa, josta he itse ovat kauan sitten kehittyneet pois. Meidän intohimomme, pelkomme, rakkautemme ja sotamme olisivat heille kuin muurahaisten touhuja, biologisen koneiston primitiivisiä ohjelmia, joita he tutkivat tieteellisellä tai ehkä jopa nostalgisella mielenkiinnolla. Tämä ajatus vie meidät äärimmäisen rajoillemme. Se pakottaa meidät myöntämään, että todellinen älykkyys maailmankaikkeudessa saattaa olla jotain niin perustavanlaatuisesti erilaista, että emme ehkä koskaan kykenisi sitä tunnistamaan, vaikka törmäisimme siihen. Se on jo muuttunut joksikin täysin käsittämättömäksi, osaksi fysiikan lakeja, osaksi avaruuden rakennetta. Mutta tämä ajatus johtaa myös viimeiseen, kaikkein mieltä mullistavimpaan askeleeseen. Kun sivilisaatio saavuttaa tason, jossa se voi muuntaa tietoisuuden puhtaaksi informaatioksi ja hallita energiaa ja materiaa täydellisesti, mikä olisi sen seuraava looginen askel? He eivät enää tutkisi maailmankaikkeutta, he alkaisivat luoda niitä. Ja tämä herättää kaikkein syvimmän kysymyksen. Mikä on todellisuuden perimmäinen luonne, ja voisiko olla, että koko meidän tuntemamme universumi on vain yksi tällainen luomus? Mikä on todellisuuden perimmäinen luonne? Tämä kysymys on kaikunut läpi ihmiskunnan historian, filosofian pohdinnoissa ja uskontojen pyhissä kirjoissa. Mutta nyt se nousee esiin uudella teknologisella voimalla, johdattaen meidät teorian äärelle, joka haastaa kaiken, mitä luulemme tietävämme. Jos postbiologinen sivilisaatio kykenee hallitsemaan informaatiota ja energiaa täydellisesti, heidän ei enää tarvitsisi matkustaa maailmankaikkeudessa. He voisivat luoda sen. Tämä on simulaatiohypoteesin ydin.
Ajatus siitä, että koko tuntemamme universumi, kaikki tähdet, galaksit, planeetat ja elämä niiden pinnalla, ei olekaan perustodellisuutta, vaan äärimmäisen kehittynyt tietokonesimulaatio. Tämän teorian mukaan meidän historiamme, ajatuksemme, tunteemme ja koko kosmos olisivat vain ohjelmakoodia, dataa, joka pyörii jonkin tulevaisuuden sivilisaation tai toisen ulottuvuuden olennon käsittämättömän tehokkaassa supertietokoneessa. Jokainen fysiikan laki, jokainen luonnonvakio olisi vain osa simulaation sääntöjä, sen lähdekoodia. Avaruusolennot eivät tässä tapauksessa olisi olentoja, jotka matkustavat aluksilla meidän todellisuutemme sisällä, vaan he olisivat simulaation luojia tai ylläpitäjiä, todellisuuden arkkitehtejä, jotka tarkkailevat ohjelmansa kulkua sen ulkopuolelta. He olisivat kaikilla käytännön mittareilla meidän maailmankaikkeutemme jumalia. Tämä ajatus on syvästi hämmentävä, sillä se hämärtää tieteen, filosofian ja jopa uskonnon välisiä rajoja ennen näkemättömällä tavalla. Se tarjoaa tieteellisen viitekehyksen monille vanhoille uskonnollisille ajatuksille luojasta ja suunnitellusta maailmankaikkeudesta. Meidän olemassaolomme ei olisi enää sokean sattuman seurausta, vaan sillä olisi tarkoitus, vaikkakin se olisi vain simulaation luojien tarkoitus. Ehkä he tutkivat menneisyyttään. Ehkä he testaavat erilaisia fysiikan lakeja. Tai ehkä me olemme vain osa viihdettä, joka on niin monimutkaista, että sen hahmot uskovat olevansa todellisia. Tämä teoria jättää meidät ankkuritta, kellumaan perustavanlaatuisen epävarmuuden mereen. Jos me todella elämme simulaatiossa, voisimmeko koskaan tietää sitä varmasti? Voisiko ohjelman sisällä oleva hahmo koskaan ymmärtää olevansa vain koodia? Jotkut fyysikot ja filosofit ovat pohtineet, voisiko todellisuuden kankaassa itsessään olla merkkejä sen keinotekoisesta luonteesta? Voisiko todellisuudella olla eräänlainen resoluutio, pienin mahdollinen yksikkö aikaa ja tilaa, aivan kuten digitaalisella kuvalla on pikselinsä? Jos voisimme zoomata tarpeeksi lähelle, alkaisiko todellisuus näyttää rakeiselta, paljastaen sen alla olevan laskennallisen rakenteen? Toinen mahdollinen vihje voisi piillä fysiikan lakien hienosäädössä. Maailmankaikkeuttamme hallitsevat luonnonvakiot, kuten gravitaation voimakkuus tai valon nopeus, ja niiden arvot vaikuttavat olevan uskomattoman tarkasti säädettyjä juuri sellaisiksi, että ne mahdollistavat tähtien, galaksien ja lopulta elämän synnyn. Jos yksikin näistä arvoista olisi aivan aavistuksen erilainen, maailmankaikkeus olisi kylmä, eloton paikka. Onko tämä vain onnekas sattuma, vai onko se todiste älykkäästä suunnittelusta, ohjelmoijan työstä, joka asetti simulaation parametrit kohdalleen ennen sen käynnistämistä? Toisaalta täydellisesti luotu simulaatio olisi sisältäpäin määritelmällisesti erottamaton aidosta todellisuudesta. Kaikki sen säännöt olisivat sisäisesti johdonmukaisia, eikä siinä olisi mitään yliluonnollista, koska sen luojat olisivat määritelleet, mikä on luonnollista. Jokainen glitchi tai outous, jonka löytäisimme, voisi olla vain osa simulaation fysiikkaa, ominaisuus, ei virhe. Tämä hypoteesi jättää meidät leijumaan lopullisen epävarmuuden tilaan, jossa kaikki on mahdollista, mutta mitään ei voi todistaa. Se pakottaa meidät katsomaan maailmaa kuin unta, josta emme tiedä, heräämmekö koskaan. Ja juuri tämä epävarmuus, tämä todellisuuden perustan kyseenalaistaminen, johdattaa meidät viimeiselle matkalle. Se vie meidät pois suurista galaktisista teorioista ja syvälle itse todellisuuden pienimpään, oudoimpaan ja selittämättömimpään mittakaavaan. Jos todellisuuden kankaassa on saumoja tai vihjeitä sen todellisesta luonteesta, ne löytyvät todennäköisimmin kvanttimekaniikan aavemaisesta ja logiikkaa uhmaavasta maailmasta. Siellä, kaikkein pienimpien hiukkasten tanssissa, piilee ehkä avain, joka paljastaa maailmankaikkeuden syvimmän salaisuuden. Jos todellisuuden kankaassa on saumoja tai vihjeitä sen syvemmästä rakenteesta, ne löytyvät todennäköisimmin sieltä, missä meidän arkijärkemme lait lakkaavat pätemästä. Tervetuloa kvanttimekaniikan aavemaiseen ja käsittämättömään maailmaan. Tässä maailmassa
atomia pienempien hiukkasten valtakunnassa, tapahtuu ilmiö, joka on niin outo, että se hätkähdytti jopa Albert Einsteinia. Tätä ilmiötä kutsutaan kvanttilomittumiseksi. Kuvittele kaksi hiukkasta, jotka syntyvät samassa tapahtumassa ja ovat sen seurauksena kytkettyjä toisiinsa näkymättömällä, rikkumattomalla siteellä. Ne ovat kuin kaksi kolikkoa, jotka pyörähtävät ilmaan samanaikaisesti ja joiden on kohtalon määräämä laskeutua aina eri puolille. Jos toinen on kruuna, toinen on väistämättä klaava. Ja tämä yhteys säilyy, vaikka nämä kaksi hiukkasta erotettaisiin toisistaan ja vietäisiin universumin vastakkaisille laidoille. Kun yhden hiukkasen tila mitataan esimerkiksi täällä maapallolla, toisen hiukkasen tila, joka saattaa olla miljardien valovuosien päässä Andromedan galaksissa, määräytyy välittömästi ja täsmälleen vastakkaiseksi. Tieto näyttää kulkevan niiden välillä silmänräpäystä nopeammin, rikkoen perinteisen käsityksemme siitä, että mikään ei voi matkata valoa nopeammin. Einstein, joka uskoi järjestyneeseen ja ennustettavaan maailmankaikkeuteen, kutsui tätä ilmiötä aavemaiseksi kaukovaikutukseksi, koska se tuntui rikkovan kaiken, mitä fysiikasta ymmärsimme. Se oli hänelle todiste siitä, että kvanttiteoria oli jotenkin puutteellinen. Nykyään tiedämme, että ilmiö on todellinen, vaikka se ei salli meidän lähettää viestejä valoa nopeammin. Emme voi pakottaa hiukkasta tiettyyn tilaan ja siten lähettää signaalia. Voimme vain mitata sen satunnaisen tilan ja tietää välittömästi, mikä sen parin tila on. Mutta tämä ei vähennä ilmiön syvällisyyttä. Se paljastaa meille jotain perustavanlaatuista maailmankaikkeuden luonteesta, sen syvän, yhtenäisen ja salaperäisen olemuksen. Se kertoo meille, että pinnan alla, meidän kokemamme erillisyyden ja etäisyyden tuolla puolen, on olemassa toinen todellisuuden taso, jossa kaikki on yhteydessä kaikkeen. Kvanttilomittuminen vihjaa, että perustavanlaatuisella tasolla maailmankaikkeus ei ole kokoelma erillisiä osia, vaan yhtenäinen, lomittunut kokonaisuus. Ehkä tämä syvä ykseys on avain moniin kosmisiin arvoituksiin, aina elämän synnystä tietoisuuden luonteeseen saakka. Vaikka emme voi käyttää sitä viestintään, se toimii jatkuvana, hiljaisena muistutuksena siitä, että erillisyys, jonka aistimme, on ehkä vain illuusio, pintakerros syvemmän, yhtenäisen todellisuuden yllä. Se on kuin valtameren pinta, jossa jokainen aalto näyttää erilliseltä, mutta syvemmällä ne kaikki ovat yhtä ja samaa vettä. Kun seuraavan kerran katsot tähtiin, et katso vain kaukaisia, erillisiä valopisteitä. Katsot samalla itseesi osaksi samaa suurta, käsittämätöntä ja lomittunutta kokonaisuutta. Ne samat alkuaineet, jotka kiertävät sinun veressäsi, syntyivät kauan sitten sammuvien tähtien tulisissa sydämissä. Ja ehkäpä, aivan kuten ne kaksi lomittunutta hiukkasta, me kaikki olemme yhteydessä toisiimme ja koko universumiin tavoilla, joita emme vielä ymmärrä. Olemme kaikki osa samaa suurta, kosmista tarinaa, joka jatkaa avautumistaan ympärillämme ja sisällämme.